Se sama aikomus on aloitettu. Joo, hyvä. Ainsin vain Rahtsonen kakkosen. Sinnehän se meni. Vai oliko tuosta pelistä kysymys? Joo. Nyt mä ottaisin Daamilla säkin. Onks täällä Matti? Ei täällä ole Matti täällä hoikkisesta. Sitten täytyy vähän puolustaa tässä. Kukaan ei vastusta. Daami siirtyy jossain tuolla lailla. Eihän saa, että on vaihtoehtoja, että on siellä pois. Ei varmaan.